Huomenta vaan kaikille ja tästä polkastaan sitten maanantai käyntiin. Ja tää on vähän näyttö vähän tän näköinen nyt tällä hetkellä. Aha, se käynnistyy toi näyttö. Näyttö käynnistyy nytten, niin se oli vähän tommonen puna, eikö vihreän oloinen toi näyttö, kun se vasta käynnistyy toi näyttö. Ja tossa mä lukasin hyvää uutista, hyvän uutisen lukasin, en mä vielä kokonaan lukasin siitä, mutta lukasin sitä vähän matkaa. Niin tässä on painonhallinnasta hyvää tietoa. Tässä sanotaan, että meidät on iskostettu, että painosta 80% on syömistä ja 20% liikuntaa, mutta tämä ei nykyisten tiedon mukaan pidä ollenkaan paikkaansa. Näin, valtavas suuri vaikutus samoin liikunnan merkityksessä on paljon muuta näyttöä, että näin se lähtee. Että näin. Että kun se on iskostettu suomalaisiin se, että se ruoka ja liikunta, niin että se on siihen paljon painonhallintaan, mutta ton mikähän painonhallinta oli lääkäri vai mikä toi olikaan toi nainen tuossa, mitä mä lukasin tuossa jutussa, niin siinä sanottiin just, että se ei pidä paikkaansa. Se ei vaan pidä kerta kaikkiaan paikkaansa. Mutta ei sitä sen enempää. En ota asiasta sen enempää kantaa. Mutta näin. Nyt keskitymme maanantaipäivään ja uuteen viikkoon. Tai tämän helmikuun helmikuun viimeiseen viikkoon tässä keskitytään. Helmikuun viimeinen viikko. Ja ensi viikolla helmikuu päättyy. Torstaina päättyy helmikuu keskellä viikkoa. Tai se päättyy sillain sopivasti, että kun viikonloppu tulee, niin silloin se on sitten seuraavan kuukauden ensimmäinen viikonloppu iskeytyy. Eli sillain se menee. Helmikuu päättyy tuossa torstaina. 29. päivä torstai. Sitä ennen on torstai on 22. Näin se menee. Näin. Joo, semmoista. Tästä lähdetään nyt hammaspesulle lääkkeiden ottoon. Pitää ottaa aamulääke tuosta naamariin. Aamulääke naamariin tosta ja mennään kietaseen tuossa toi aamulääke naamariin, niin saadaan tietokoneet mukavasti tulille tästä sitten tulille. Joo, ja käynnistellään toi tietokone tosta sitten, kun sellaista saadaan käynnistettyä, kun toi näytti tossa vähän pätkii toi tietokoneen näyttö vähän pätkii, niin ei se oikein toimi. Mutta nyt mä oon pessyt astiat, kun mulla on kone ihan täynnä astioita, niin se pitää putsaa toi tietokoneen. Ei, kun astian pysykone pitää tyhjää, kun se on ihan täynnä. Se on ihan turvoksissa nytten. Näin, otamme lääkkeen täältä sitten. Joo. Näin se lähtee. Aamulääkän naamariin tästä, mutta sitten täältä ensimmäisenä, missä se täällä, se on mun on se juttu, onko se täällä vielä missään? On se täällä. Oli se täällä vielä. On se täällä, kun piti saada tänne jääkaappiin mahtumaan toi, piti saada jääkaappiin mahtuun tämä 3 litraa salatin kanssa tällaista majoneesia, joka on hitto, tää on hirveetä. Sitten on tämmönen villijuomakin, mutta tää on ihan hirveetä, ihan hirveä. Mä en tiedä, miksi tuommoista majoneesia on pitänyt tehdä, mikä on tuommoista aivan hirveä. Hitto, se on hirveä. Se maku on semmoinen, se oikein karvastaa kurkkua se maku. Se karvastaa kurkkua, se on ihan hirveä maku semmoinen. Mut sitten noin. Tää tuottaa lääkkeet. Nyt pitää laittaa sitten lääkkeitä lisää, että jakset, että pärjäilee. Mutta joo, nyt sitä lääkettä naamariin, niin otamme tästä sitten. Ai niin, tää on tää. Tää oli tämä juoma just. Tämä. Tässä juomassa, jotenkin tässä, paljon tässä juomassa on.
No onko tää, on tää nyt litra? Niin tää juoma, tämä just. Niin tässä maistuu oikeesti, tässä tää maistuu vähän semmoselle niin kuin, tää niin kuin tuoksuu, tasoinen tuoksu ja maku on tässä, tässä juomassa, vaikka tää on hienon näköinen pullo, tuossa on tommonen hirven, hirvenkuva tuolla ja tuossa on tommonen jotain maisemia tuolla ja nimiä maisemia tuolla. Ja tää on hienon, hienon näköisesti tehty tää pullo, niin hienon näköinen, pullo on kyllä hienon näköinen tää pullo, tää layout, mutta tää maku tässä on aivan hirveä. Tää maku on vähän semmonen niinku, tästä tulee heti mieleen tästä mausta niinku, se, että ois kärähtänyt semmonen joku, ihan kuin joku tulee semmonen palaneen käryn maku tulee, että jos joku laite on ollut jossakin, joku johto tai joku on kärähtänyt, niin semmonen tulee, kyllä. Joo, terveisiä vaan Edspeakille vaan, että kyllä se, Kyllä se vaan, kun se, ne maisteli videolla, niin sanoi, että semmoinen maku, niin kyllä tässä on semmoinen tietyn, tulee se vivahde siitä semmoisesta, niin kuin kärähtänyt semmoinen johto tai semmoinen. Että jatkiksessa olisi joku, jotta se olisi kärähtänyt semmoinen, siitä tulee semmoinen tietty vivahde tulee. Se on vähän sen tyyppinen, niin se terkkuja vaan Edspeakille oikein, kyllä vaan, näin se menee. Mut joo, nyt ne lääkkeet tänne tähän laitteeseen, että jaksetaan. Ja siinä uutisessa mitä mä lukasin, niin siinä oli niin hyvää tietoa tuosta painon hallinnasta. Painonhallinnasta, kun se on joku, onko se nyt joku painonhallinnan joku erikoislääkäri, mun mielestä se, en ihan varma, mutta joku, ainakin jonnekin se niin kuin liittyy, kun se puhuu niistä asioista, että se olisi joku erikoistunut, mä en ole varma, mihin se puhuu jotain, että millä saa painonhallinnan kuriin, painon jojottelun kuriin, että se ei paino pääse jojottelemaan, niin siinä on hyvää tietoa siitäkin. Se pitää lukasta vielä se juttu siitä. Mut mä yllätyin siitä, että siinä oli niin hyvä tieto siitä, että ihmisiä on iskostettu se, että painon hallintaan se on se, että se olisi niinku 80% on ruuasta ja 20% on liikunnasta, niin se ei siinä, sen tekstin mukaan, mitä siinä sanottiin, ei pidä paikkaansa. Vaikka se olisi ihmisiin iskostettu, näin se menee. Että semmoinen tapaus, mutta ei siitä nyt sen enempää. Siitä asiasta. Se kannattaa etsiä itse ja lukasta itse sitten se asia. Mutta joo, nyt mä laitan nämä lääkkeet tästä ja sellaista. Laitamme lääkkeet tähän laitteeseen, niin sitten on lääkkeet takaisin. Sitten on lääkkeitä, joo. Mun täytyisi tuossa jossakin vaiheessa ottaa yhteyttä lääkäriin ja tehdä toi verenpainemittaus. Parin viikon verenpainemittaus. Ja sitten katsotaan se verenpainekontrolli ja samalla mä voisin näyttää kinttua sille tuota varvasta, että mitä se sanoo tuosta varpaasta. Niin sitä pitäisi näyttää kans, sitä varpaa, että mitä se sanoo varpaasta, kun mä näytän sitä, niin mitä se siihen sanoo. Mutta joo, mä rupeen pistämään tuossa kahvikoneen tulille ja aamua, jättelee tätä aamua tästä ihan justiin. Niin katsellaan ja näkyillään taas, miten tästä tää aamu tästä sujahtaa tästä sitten käyntiin. Niin ei muuta kuin ja sitten nämä tällaiset menee suoraan tonne ihan sekajätteisiin. Sekajätteen mukana menee nämä tällaiset. Niitä ei kierrätetä ollenkaan. Mutta joo. Mulla on väärät lasit päässä, niin
Hyvä, että mä edes näen näillä jotain tehdä näillä, kun jäi väärät lasit päähän, kun mä lähden liikkumaan. Hitto, kun mä lähden liikkumaan, niin mä vaan välillä joskus jää näinkin, että kun lähden liikkumaan, niin sitten yritän touhuttaa ja katsoa, että mitkä lasit. Sitten mä huomaan, että ei näe oikein mitään sitten näilläkin lasilla. Kyllä mä nyt vähän niillä näkee, mutta niillä ei niin kauheasti pysty touhuamaan. Kun ne vaan jää välillä päähän ne lasit, sitten mä huomaan, että ei niin, väärät lasit on päässä, niin nyt näkee, no niin, rupesihan näkemään vähän paremmin, kun otti toiset lasit, niin Johanna alkaa lyyti kirjoittaa. Kyllä mä nyt tommoset pystyn touhuttaan, tommoset lääkkeet laittaa ne oikeeseen, vaikka väärät lasit onkin silmillä, niin pystyy touhuttaan, mutta ei paljon sitä muuta. Sitten jos mä katson niin noilla toisilla laseilla eteenpäin pitkälle, niin ei näe mitään pitkälle. Mistä kun ottaa nämä toiset lasit, nämä, niin heti huomaa, että pitkälle näkee paremmin, mutta kun nämä linssit on ihan skeidaiset linssit, nämä on ihan skeidaiset linssit, tässä on heti tämmöistä, jos näitä yrittää katsoa jossain valossa, niin nämä on ihan skeidaiset nämä linssit. Heti oli semmoista tahmaa noissa silmälasien linsseissä, heti oli tahmaa oikein kunnolla. Joku siellä ihmetteli, että miksi näitä pitää jatkuvasti hinkata näitä linssin laseja. No kun ne on skeidaiset. Ne on ihan semmoiset, niissä näkee heti, että linssi, tässä lasipinnassa on semmoista, mikä häiritsee näköä. Ja heti kun sä putsaat sen ja laitat päähän, niin näkee heti, että onks niissä mitään. Onhan tuolla heti on, tällä puolella heti on tommoista tummentuvaa, joka sen huomaa heti, että se täällä puolella on semmoinen. Tällä alapuolella on semmoista skeiraa, joka estää sen, että ei näe kunnolla. Otanpahan me tällaisen, joka sitten auttaa heti. No niin. Johan lähti lyyti kirjoittaa, kun tämmösen ottaa tästä. Johan lyyti kirjoittaa. Johan lähti lyyti kirjoittamaan, kun tempastaan tämmönen, mikä tää nyt olikaan, tämmönen putsaus, kunnon putsausliina, niin Johan lyyti kirjoittaa, kun tällaisella putsausliinalla tempasee tän linssitti. Johan lähtee. Ja heti kun tällä putsausliinalla tempasee nämä lasit, niin Johan lähtee kunnolla katseluun sitten. Heti kirkastu. Heti kirkastu. Sen huomasi heti, että se kirkastuu. Man kautta se kirkastuu. Sen huomasi heti, että se katselu kirkastuu, eikä siinä ole sellaista mitään semmoista. Heti huomasi, että kun katsoo, niin lähti heti kirkastuu. Paljon paremmin kuin tällaisella alkoholiputsausliinalla, kun nämä lasit pyöräyttää kunnolla puhtaaksi. Niin juman kautta se lähtee heti. Heti se lähtee, niin kun menee paremmin. Ja nyt mä en ole tarvinnut mitään luuppia käyttää. Ei ole tarvinnut luuppia käyttää. Noni, hyvä kun on noi putsausliinat, niin juman kautta kun lähtee mukavasti. Niin mun ei tarvi tätä käyttää. Tätä luuppia ei tarvitse käyttää. Mun ei tarvinnut luuppia käyttää tätä sen jälkeen, kun lasit tuli. Joo, nyt tästä ei muuta kuin tästä sitten kahvin laittoon ja muutenkin tästä sitten, että näin se menee se homma, niin nyt se toimii ja rokkaa taas. Noni, niin, täällä olisi tämmöiset, täällä astiat olisi täynnä, tai ihan täynnä astioita tämäkin. Tämäkin pitää putsata tämä. Tämäkin pitäisi siivota, laittaa kunnolla. Ei tänne mene likaset vielä, kun se on. Se pitää katsoa siinä. Joo, nyt sitä kahvintynkää sitten laitetaan. Ja sitten mä maistelin eilen tällaisen Dr. Ötkerin Ristorante Ötkeriltä tämmösen chicken. Tämmösen Ristorante. Pizza pollo. Pizza pollo.
ihan jees tämmönen ristoranten nopea pizza, niin ihan jees. Mutta tänään ei maistellakaan mitään pizzoja, Ötkörin pizzoja eikä mitään pizzoja muutenkaan, kun tänään on sapuskan, tänään on itse teon, itse sapuskateko ja tehdään risotto, tehdään taas, mä teen risoton taas. Se on niin helppo se risotto, puoli tuntia ja se on siinä, se on niin vaivaton se risotto. Näin, ei tarvii tuntitolkulla ensiksi tehdä paljon mitään. Puoli tuntia ja se on siinä. Ei sitä tarvii paljon muuta ajatella mitään. Ei sitä tarvii ajatella mitään, että mitä sitten seuraavaksi. Näin, enkä mä mitään makaronilaatikkoa uuniin tee. Kun en makaronia syö, riisi. Riisi on niin hyvä. Syöhän sitä noi kiinalaisetkin vaan riisiä. Ja ne on hyväkuntoisia. Ei ne ole yhtään semmoisia, että niin kuin, tuntuu, että olisi siellä, en tiedä onko siellä sitä ylipainoa ollenkaan, jos ne riisiä syö. Mutta jos makaronia vetelisi naamariin, niin varmasti olisi ylipainoa ehkä. Mutta ne ei makaronia syö. Ei kiinalaiset makaronia syö. Ketkä sitä makaronia syö? Mutta näin se menee. Ne syö vain riisiä. Mutta ei siitä sen enempää. Näin. Makaronia ei syödä. Tehdään makaronilaatikko sitten ilman riisillä vaikka sitten. Tehdään riisi makaronilaatikko. Olisiko siinä mitään järkeä? Että makaronilaatikko olisi semmoinen, missä on riisiä. Mitäs te siihen sanotte? Olisiko siitä mitään? Vähän niin kuin makaronilaatikko, mutta se on tehty riisiin. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt teemme sitten tänään sapuskan. Risotto tehdään taas. Onko tää nyt jo kolmas vai neljäs risotto, minkä mä teen? Ainakin, tää voi olla nyt ainakin neljäs risotto. Onko tää nyt neljäs risotto? On tää nyt mun mielestä neljäs jo. Oh, no kun mä oon kaksi kertaa tehnyt jo. Kerran mä tein maustamattomalla risoton ja mä oon kaksi kertaa tehnyt hunajamarinoidulla. Niin tää on neljäs. Tää on nyt neljäs, kun mä teen hunajamarinoidulla nytte. Joo, kolme kertaa mä oon tehnyt hunajalla ja tää on kolmas hunajamarinoitu kana, millä mä teen. Ja sitten kerran tehty sillä pelkällä pelkällä maustamattomalla kanalla, kanamarinoidun kanalla. Sitten, joo, kyllä tää on neljäs kerta, kun mä risoton teen. Mutta hyvä se on. Risotto on yksi, se on yksi, risotosta alkaa tulee yksi mun lemppareista kans. Kyllä se makaroni saattaa nyt taittua sitten, että ei ole enää meikään se lemppari, mikä makaronilaatikko, vaan risotto. Alkaa ole vahvasti meikäläinen yksi lemppari ruuista, minkä voi itse näppärästi valmistaa. Näin se menee. Makaronit voi siirtää tuonne huitsin nevaraan tuon makaronilaatikon. Kyllä sitä voi sitten syödä, jos joku on sitä valmistanut, mutta itse en kyllä makaronilaatikkoa valmistele. Mutta jos joku on valmistanut, niin kyllä sitä voi maistaa, että minkälaista makaronilaatikkoa on tehty, niin tämmöistä. Mutta itse ei tule valmistaa kuin riisirisottoa vain. Se on niin kätevä ja helppo valmistaa. Mutta semmoista. Mä jatkan täällä touhuumista, niin ei tässä sen kummempaa. Katsellaan taas ja näkyillään taas, niin miten tää aamu tästä sitten juoksee. Niin katsellaan, miten sinun aamusi juoksee tänään. Näin se menee. Pysytkö sen mukana? Miten maanantai juoksee, niin pysytkö maanantain juoksussa mukana? Vai oletko edellä vai häviämässä? Tai miten nyt meneekään, mutta ei mitään. Tsemppiä kaikille. Oikein mukavaa maanantata kaikille. Näin se menee. Nyt aamupesulle ja aamutoimiin ja sitten kahvin juontiin, näin se menee. Sitten mietitään, sen jälkeen katsellaan mitä maanantai tuo tullessaan, kun on kahvit juotu näihin kuviin ja tunnelmiin.